Good evening from Finland. Hyvää iltaa kaikille and warmly welcome into our Ask project and today's Thursday's meditation, which is the preparing the way for the Christ. Ja Ask-projektiimme ja tämän torstai-illan mietiskelyn, jossa kohdistamme ajatuksemme Kristuksen jälleen tulemisen valmistamiseen. We will immediately go into the book of Reappearance of the Christ. Menemme suoraan kirjaan Kristuksen jälleen tuleminen into this chapter 3 and world expectancy, and from the page let me see what is the page 57 ja aloitamme tuosta luvusta 3 ja sivulta 57 englanninkielinen versio, and it is about world expectancy. Tämä on maailman odotuksesta. About the idea that when Christ will come and when he is here. Now the question arises, in what way can we be of service? Nyt herääkin kysymys, miten me voisimme olla hyödyksi? How can we aid during this preparatory stage? Kuinka voimme auttaa tämän valmistavan vaiheen aikana? Right, this is very important things for us to question. Tärkeitä asioita meidän pohtia. What the members of the hierarchy are doing is much indeed. Se, mitä henkisen hierarkian jäsenet tekevät, on todellakin paljon. Those disciples who are in conscious touch with the masters of the wisdom, or if you prefer the term, with the senior disciples of the Christ. Ne oppilaat, jotka ovat tietoisessa yhteydessä viisauden mestareihin, tai jos pidetään enemmän nimityksestä Kristuksen, an understanding of the divine spiritual push or enterprise that his way will be made easier. Työskentelevät nyt yötä päivää luodakseen sellaisen luottamuksen oikean asenteen ja sellaisen ymmärryksen jumalallisesta henkisestä sysäyksestä tai yrityksestä, että hänen tiensä tulisi helpommaksi. I'm sure that we are not thinking enough about that, how to really make his way easier. Olen varma, että emme ajattele tuota ajatusta siten, että mitenkä hänen tiensä tulisi helpommaksi. Because this is global event. Tämä on todellakin globaalinen tapahtuma. And in one sense we can say that the individual is disappearing into this vastness of the thing. Voimme sanoa, että yksilö voi hävitä koko tähän suuruuteen, but yet every single drop now counts because the counterforce is really, really strong and aware and has been preparing its ways better than we have. Ja tuo vastavoimien asettelu on niin voimallista ja he ovat valmistautuneet paremmin kuin me. Se on todellinen tosiasia. They and their groups of lesser disciples, aspirants and students of the realities stand unitedly behind the Christ. He ja heidän vähäisempien oppilaiden, pyrkijöiden ja todellisuuden opiskelijoiden ryhmänä seisovat yhdessä Kristuksen takana, and can thus enable him to accomplish his purpose, ja tekevät hänelle siten mahdolliseksi täyttää tarkoituksensa. Their major realization is that of a cyclic crisis in the spiritual life of our planet. Heidän tärkein oivalluksensa on syklinen kriisi planeettamme henkisessä elämässä. And that is also very interesting, that what does that mean? Why do we have this cyclic crisis? Tuokin on mielenkiintoista pohdiskella, minkä takia meillä on näitä syklisiä kriisejä. We can see that the crises are needed. Näemme siitä, että kriisejä tarvitaan. And it is always when these two energies are coming in rapport with each other. Ja se on aina, kun nuo kaksi energinen polku tulee voittamaan.
The major realization is that of a cyclic crisis in the spiritual life of our planet. It is one which has been anticipated in the Father's house in Shambhala for thousands of years. Heidän tärkein oivalluksensa on syklinen kriisi planeettamme henkisessä elämässä. Sitä on ennakoitu tuhansia vuosia Isän kodissa eli Shambhalassa. They have registered the fact that for time in human history, all the three spiritual centers ortumalla tavalla valaisemaan ei vain Isän kotia, joka on planetaarisen valomme alkulähde, but also the spiritual center from which have come all those teachers and world saviors, vaan myöskin sitä henkistä keskusta, josta ovat tulleet kaikki nuo opettajat ja maailman pelastajat. Who have stood before men and said, as did Hermes and Buddha and the Christ, jotka ovat seisseet ihmisten edessä ja sanoneet kuten Hermes, Buddha ja Kristus, I am the light of the world. Minä olen maailman valo. This light will now flood the world of men, bringing illumination to men's minds and light into the dark places of human living. Tämä valo virtaa nyt ihmisten maailmaan, tuoden valaistusta ihmisten mieliin ja valoa inhimillisen elämän pimeille alueille. It is light and above all else, life more abundantly, which Christ will bring. Kristus tuo meille valoa ja ennen kaikkea muuta ylenpalttisen elämän. And until he brings it, we know not what it signifies. Ja ennen kuin hän sen tekee, emme todellakaan tiedä, mitä se merkitsee. We cannot realize the revelation which this will entail. Emme voi käsittää sitä paljastusta, jonka tämä tuo mukanaan. And the new possibilities which will open up before us. Emmekä niitä uusia mahdollisuuksia, jotka tulevat avautumaan eteemme. But through him, light and life are on their way. Mutta hänen mukanaan ovat tulossa valo ja elämä. To be interpreted and applied in terms of goodwill and of right human relations, jotka on tutkittava ja sovellettava käytäntöön hyvän tahdon ja oikeiden ihmisten välisten suhteiden ehdoilla. For this the spiritual hierarchy is preparing. Tähän henkinen hierarkia valmistautuu. And let us think about that when we have been talking about the time of Atlantean consciousness, there was this kind of moment as well. Ajatelkaamme sitä, että tämän kaltainen hetki oli atlantislaisessa tietoisuudessa. That's what we have been calling the sinking of the Atlantic, se mitä olemme puhuneet Atlantiksen vajoamisesta. That was the great war, as it is said in the heavens. Sanotaan, että taivaissa oli suuri sota. And the workers of light lost that game. Ja valon työntekijät menettivät tuon pelin. And hierarchy had to withdraw for millions of years. Ja hierarkian piti vetäytyä miljooniksi vuosiksi. So all of these millions of years have been now passing, and we have finally come in our little planet to the moment and point where again a great revelation can take place and the pouring of the light can take place. Mutta nyt olemme tulleet siihen kohtaan, että suuri paljastus voisi tapahtua ja suuri valonvuodatus tapahtua. So we have to really work and try to put all our forces together that it will happen now. Meidän täytyy puskea kaikki voimamme nyt yhteen, että tämä voisi tapahtua. Let us again think that during the World War, there was a moment when hierarchy was on the edge of withdrawing again. Maailmansotien aikana oli hetki, jolloin
taas kerran hierarkiaan oli melkein pakko vetäytyä. But now from humanity was rising enough strong call, mutta nyt ihmiskunnasta nousikin tarpeeksi suuri kutsu. So what happened 2000 years ago was so great that all that what we have now, all these possibilities in spiritual sense, started 2000 years ago with the cooperation of Christ and Master Jesus. Ja mestari Jeesuksen ja Kristuksen yhteistyön voimasta olemme nyt tässä hetkessä, koska heidän yhteistyönsä oli täydellisen onnistunut. And that is about us, that let us really think about daily their success and how we could also make everything possible that we can be now also successful. Ja näin meidän tulisi tehdä kaikemme, että me voimme nyt olla tässä ajassa menestyksekkäitä. So we continue. But through him, light and life are on their way. Mutta hänen mukanaan ovat tulossa valo ja elämä, to be interpreted and applied in terms of goodwill and of right human relations, jotka on tulkittava ja sovellettava käytäntöön hyvän tahdon ja oikeiden ihmisten välisten suhteiden ehdoilla. For this spiritual hierarchy is preparing. Ja tähän henkinen hierarkia valmistautuu. This time the Christ will not come alone, for his co-workers will come with him. Tällä kertaa Kristus ei tulekaan yksin, sillä hänen kanssatyöntekijänsä tulevat hänen mukanaan. His experience and theirs will be the reverse of the previous one. Hänen ja heidän kokemuksensa tulevat nyt olemaan erilaiset kuin aikaisemmin. For this time every eye will see him, every ear will hear him. Sillä tällä kertaa jokainen silmä tulee näkemään hänet ja jokainen korva tulee kuulemaan hänet. And every mind will pass judgment upon him. Ja jokainen mieli tulee lausumaan arvionsa hänestä. Powerful words and powerful image. And actually I really love this, what DK is writing about. It gives so much sense for our lives at this time. Itse asiassa todella rakastan tuota tekstiä, sillä se antaa meille suuren ymmärryksen, mitä tässä ajassa tulisi tehdä. Ja antaa järkeä jollakin lailla meidän elämällämme. So now we will go into the meditation. Ja nyt aloitamme mietiskelyn. So let us breathe white light. Hengittäkäämme nyt valkoista valoa. And reflect that moment 2000 years ago. Ja ajatelkaamme tuota hetkeä 2000 vuotta sitten, when Jesus and Christ were successful, kun Kristus ja Jeesus olivat menestyksekkäitä. Christ started the era of love and also anchored the will of God. Kristus aloitti rakkauden aikakauden ja ankuroi Jumalan tahdon. And said, not my will but thine be done. Ja hän sanoi, ei minun, vaan sinun tahtosi tapahtukoon. We visualize the flow of love and goodwill passing between the group which is now present. Visualisoimme rakkauden ja hyvän tahdon virran, joka kulkee kaikkien nyt kokoontuneiden jäsenten välillä.
Stage 1. Formulate clearly to yourself in your own words the answers to the following questions. Muodosta nyt selkeästi omin sanoin itsellesi vastaus seuraaviin kysymyksiin. As a member of the new group of world servers, what is your specific fixed intention at this moment of dedicated contact with your soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on tällä hetkellä sinun erityinen ja pysyvä aikomuksesi sellussasi olevassa omistautuneessa yhteydessä? Two is your concentrated and expressed personality purpose in line with the hierarchical intention. As far as you are permitted to know it, onko sinun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräsi linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kun sinun on siitä sallittu tietää? Three, have you in your personal daily life earned the right, because of definite effort and not so much because of success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Oletko omassa henkilökohtaisessa arkielämässäsi ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta, eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka nyt ovat ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön? Stage 2, vaihe 2. Now having answered these 3 questions in the light of the soul, then say with emphasis, vastattuasi näihin 3 kysymykseen sielusi valossa, lausu ajatuksella. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself and you to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Stage 3, vaihe 3. Visualize the world situation as best you can and in terms of your major world interest and with what knowledge or world affairs you may possess. Visualisoi maailman tilanne niin hyvin kuin kykenet, sen mukaisesti mikä on pääasiallisin kiinnostuksesi ja mitä tietoa sinulla maailman asioista on. See the mass of men everywhere glowing with a dim light. Näe nyt kaikkialla ihmismassojen hehkuvan himmeää valoa.
Here and there points of brighter light, where the members of the new group of observers and men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. Now, through the creative imagination, visualize the vivid light of the hierarchy. Nyt luovaa mielikuvitustasi käyttäen visualisoi hierarkian elävä valo. See it streaming towards humanity. Näe sen virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light, which is already in humanity. Ja hitaasti sulantuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. Let us say the first stanza of the great invocation. Lausukaamme nyt suuren invokaation ensimmäinen stanza. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä virratkoon valo ihmisten mieliin, laskeutukoon valo päälle maan. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Nyt pohdiskele Kristuksen jälleen tulemista. Realize that no matter by what name he may be called in the many world religions, he is still the same great identity. Oivalla, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti tuo sama suuri identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Pohdiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. The knowledge that he is ready and anxious publicly to appear to his loved humanity only adds to the sense of general frustration, and another very vital question arises. Tieto, että hän on valmis ja halukas julkisesti ilmestymään rakastamalleen ihmiskunnalle, vain lisää yleistä turhautuneisuuden tunnetta. Ja toinen erittäin tärkeä kysymys nousee. For what period of time must we endure
struggle and fight. Minkälaisen ajanjakson meidän täytyy kestää, kamppailla ja taistella? The reply comes with clarity. He will come unfailingly. Vastaus tulee selkeästi. Hän tulee aivan varmasti. 1. When a measure of peace has been restored. Kun tietty määrä rauhaa on saatu aikaan. 2. When the principle of sharing is at least in process of controlling economic affairs. Kun jakamisen periaate on vähintäänkin prosessissa kontrolloida taloudellisia asioita. And 3. When churches and political groups have begun to clean house. Kun kirkot ja poliittiset ryhmät ovat alkaneet siivota toimiaan. Then he can and will come. Silloin hän voi tulla ja tulee tulemaan. Second stanza, toinen stanza. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä, virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin, palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Let us realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivaltakaamme, että siinä määrin kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. The third stanza of Great Invocation, kolmas suuren invokaation stanza. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan, ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. And practical plans, käytännön suunnitelmat. Let us now consider practically what we could do
during the coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Pohdiskelkaamme nyt niitä käytännön toimia, mitä voimme tehdä tulevalla viikolla edistääksemme Kristuksen tulon valmistamista. Let us remember that we are part of a group of working forerunners. We have been called at this time to act and to do our part in the plan. Muistakaamme, että olemme osa työtä tekevien edelläkävijöiden ryhmää, jotka ovat kutsuttu tähän aikakauteen toimimaan ja tekemään osamme suunnitelmasta. In the presence of the angel, let us make a definite plan for the coming week and determine how we will help in the preparations. Enkelin läsnäolossa tehkäämme tarkka suunnitelma tulevalle viikolle ja päättäkäämme, kuinka autamme valmistelutöissä. And we will contemplate to that about 2 minutes. Ja nyt pohdiskelemme tuota parin minuutin ajan. Let us now respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. Every day, let us learn more about Him. Joka päivä oppikaamme hänestä. Joka päivä lisää. Let us commit ourselves as a group in His name. Nyt ryhmänä omistautukaamme hänen nimelleen. And let us say together. Ja sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä.
We welcome His presence in our midst. Toivotamme hänen läsnäolonsa tervetulleeksi keskuuteemme. And closing ja sulkeminen. Let us now sound Om 3 times, dedicating our threefold personality to the work of preparation. Lausukaamme nyt Om 3, omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät. And tomorrow we will continue at the same time. Then we have a webinar. And in the row there is the discussions about the glamours and how to dissipate them. Ja huomenna tähän samaan aikaan on webinaari, joka tulee ainoastaan englanniksi, jossa sitten keskustelemme ihmiskunnan harhoista ja niiden hävittämisestä. We wish you a beautiful day, very blessed week as well. Oikein kaunista iltaa kaikille ja siunattua tätä viikkoa. And thank you for your participation and your presence. Kiitämme osallistumisestanne ja läsnäolostanne. And let us keep our lines very strong. Ja pitäkäämme rivimme todella vahvoina. Now namaste from Finland ja nyt namaste täältä etelästä.
way, the truth, and the life. You are the way, the truth, and the life. The way which leads to glory, the truth revealing glory, the life that is the glory. Follow, follow me. We follow thee. We come from the far seas, rising flame, from the pathless path of the town. We come from thy brother Buddha's noble 8-foot path, and uphold his four noble truths. We will follow thee. I am the way, the truth, and the life. You are the way, the truth, and the life. As pilgrims we will tread that way, as pilgrims we will live that truth. As pilgrims we will be that life, revealed in Him. Follow, we follow, we follow, we follow, we follow, we follow thee. For the way leads to God's glory, and the truth reveals God's glory, and the life is the life of all. We follow.